vuosi sitten aloitettiin ja se lähti oikeastaan siitä liikkeelle, että meillä isoimmat asiakkaat alkoi kyseleen, että onko meillä tehty mitään auditointia. Me palvellaan teollisuutta ja meidän tarjoamat palvelut on monesti aika kiinteä osa asiakkaan ydinliiketoimintaa. Me tarjotaan IT-palveluja nimenomaan turvallisuusalalle. Niin ei ole ihme, että meiltä aletaan kysyä, että onko meillä tehty mitään auditointia. Silloin alettiin tutustua tähän sertifikaattiasiaan ja aika pian huomattiin, että jos halutaan työkaluja meidän oman toiminnan kehittämiseen, niin kyllä tämä ISO 27001 oli nimenomaan se, mihin päätettiin lähteä, että se oli se oikea ratkaisu meille. No yleensähän sertifikaatti on tietysti semmoinen, että se ehkä asiakkaille enemmän näkyy vaan siinä markkinointimateriaalissa. Mutta sehän ei ollut se, että minkä takia me lähdettiin tähän. Me huomattiin silloin jo alkuun, että tämmöinen sertifikaatti, niin siinähän on kyseessä on iso sarja työkaluja, mitkä nimenomaan ohjeistaa meidän omaa toimintaa terveeseen suuntaan. Ja nyt kun on kyseessä kasvava yritys, niin kuin me ollaan voimakkaassa kasvuvaiheessa, niin kyllä mä sen tajusin, että jos me joskus halutaan ottaa käyttöön semmoisia käytänteitä ja työkaluja, mitkä kestää tarkastelun 5 vuoden päästäkin, niin se aika on nyt. 2 vuoden päästä meillä voi olla 20 ihmistä töissä. Me päästään nyt paljon vähemmällä, mitä pienempi, mitä nopeammin me otetaan tämä homma haltuun, niin sitä pienemmällä me päästään. Että se oli hyvin selvä jo silloin. Ja kyllähän se nimenomaan, kun me ollaan IT-palvelua tarjoava yritys, joka toimii turvallisuusalalla, niin kyllä meillä täytyy olla ne työmenetelmät ja työkalut kunnossa. Meidän asiakkaat kuitenkin luottaa meihin, niin meidän täytyy se pystyä myös osoittamaan. Meillä se oli nimenomaan se syy, miksi tähän lähdettiin, oli se oman toiminnan ohjaaminen. Ja nimenomaan niin, että me voidaan sitä mitata sitä omaa toimintaa. Meillä on parempi valmius tämän myötä kohdata kriisejä, tietysti yrittää niitä myös välttää, mutta nimenomaan se, että meillä on suunnitelmat, mitä tehdään, jos tulee jonkunlainen kriisi, niin meillä on suunnitelmat, kirjalliset suunnitelmat, mitä tehdään. No, mehän otettiin siihen, meillä oli yksi henkilö, joka oli pelkästään työllistynyt tähän, joka veti tämän projektin, ja kyllähän siinä isoin haaste on aina, miten tämä saadaan jalkautettua työntekijöille nämä uudet käytänteet. Ja siinä oli kyllä projektin vetäjä pisti meitä koville, että meidän oli pakko ihan johtoon myöten istua alas säännöllisin väliajoin ja katsoa, että täytetäänkö me nyt nämä vaatimukset vai ei ja mitä pitää muuttaa, että ne täytetään. Projekti oli aika laaja ja otti aika koville, mutta nyt kun se on tehty, niin olen tyytyväinen, että se tehtiin.